Tiukat lonkankoukistajat. Tässäpä mun 3 lempivenytystä. Takapolvi lonkan alle, takajalan varpaat mattoon, kippaa häntää alle ja purista takajalan pakaraa. Voit vielä nostaa käden ylös ja tehdä pienen sivutaivutuksen. Lisäksi voit vielä korottaa takajalkaa vähän korkeammalle tai nostaa jalan seinää vasten. Yin-joogan käärme on myös ihana. Eli kun astut sieltä etujalan polven eteen, niin takajalan lonkka niin lähelle lattiaa kuin mahdollista. Ja kierto saisi lähteä sieltä ihan lonkasta käsin. Venytys psoaslihaksiin. Ja etureittä saa mukaan, kun nappaa vielä takajalan. Ja selinmakuulla jalka toisen alta, nappaa kiinni, polvi kohti alustaa. Ja vielä voit nostaa vähän lantioa, aktivoida jälleen pakaraa, että saat paremman venytyksen ja ehkä vielä napata toisen jalan polven kohti rintaa.